MM-kulta sekä UFC-jäsenyys. Harjoitteluvuosia hänellä on takanaan 5. Esipuvina Janne Tulirinta, joka toimii RNC-valmentajana ja on entinen ammattiottelija. Hyvä yleisö, sinisessä kulmassa Verbarim Salihu! Punaisen kulman ottelija edustaa MMA Seinäjokea. Hänellä on ottelulista 3 voittoa, 1 tappio. Hän on kotoisin Seinäjoen pahamaineisesta getosta, Kasperista. Hän on kotoisin Seinäjoen Kasperista. Ikä tällä ottelijalla on 27 vuotta, pituutta 188 senttiä, paino 84 kiloa. Tavoitteet päästä ottelemaan kansainvälisiin kehiin. Harjoitteluvuosia myöskin 5. Esipuvina Jannella on Muhammed Ali ja Anderson Silva. Petteri ei ole koskaan viihtynyt kehässä täyttä aikaa. Hän ei halua tehdä sitä tänäänkään. Hyvä yleisö, lukkopainin Suomen mestari Petteri Vuorinen! Vuorinen Salihu, ensimmäinen erä. Olin huumassa, en tajunnut, että kaveri oli loukkaantunut. Ensimmäinen erä.